Ystävyys. Ystävyys tuo iloa, nauru vain raikaa. Hylästelyyn pyydämme vähän lisää aikaa. Saanko jäädä yöksi? Pääseekö teille? Jos en pääse yötä, niin pääseekö meille? Nämä kylästelyt kuuluvat lapsuuden aikaan. Näissä piilee salat hyvän ystävyyden taikaan. Ystävyys tuo turvaa. Mitään pelkää en, kun vierelläni kuljet. Kaikkeen rohkenen. Parhaimmat lapsuuden muistot saamme, kun ilot ja surut yhdessä jaamme. Toisinaan mennään niin kovaa, että päätä jo huimaa. Toisinaan vältellään aikuisten katsetta tuimaa. Hankitaan leikeissä ystävyyden taitoja, jotta saadaan elämäämme ystäviä aitoja. Joskus tehdään virheitä ja opitaan niistä. Loukataan toista, sitä en kiistä. Tärkeää on silloin anteeksi pyytää ja anteeksi antaa, jottei tarvis pahaa mieltä mukanaan kantaa. Taivaan isä meistä aina huolta pitää, jokaisessa meissä hyvyyden siemen itää. Muistammehan me kertoa ystävälle sen, kuinka tärkeä on hänen kanssaan hetki jokainen. Kiitoksen kerromme myös isälle taivaan, kun antoi meidän päästä ystävyyden laivaan. Tällä laivalla pääsemme suuntaan samaan, laivamme kuljettaa meitä tulevaisuuteen hamaan.